sit mä koitan olla mahdollisimman reilu, eli silleen niinku tasaisesti kaikkia. No, sitten kun ajattelee, että 2 tuntia, niin sehän nyt on sitten ihan paniikkitilanne. Mutta ei se mitään, itse on työnnyt. No, mitä esiinny nyt? Ilman toiveita yhtään mitään, että täällä olisi kovinkin hiljasta. Tiedän, kun pääsitkö lukemaan jotain satukirjoja täällä sitten on jotain muuta, mutta kuitenkin. Tunnin verran 10 saakka siis vielä näitä toivekappaleita. Ja tosissaan tekstarilla 17275 tai sitten radionova.fi. Sitä kautta tai soittamalla 0108 06000, niin saapi toivoa. No, näytä nyt. Niin, kuinka ne housut häiritsee. Näytä nyt. Monivärisiä kaloja, vaan tulee Noora ja Valtteri. Eli Radio Nova on tämmöinen aika uutukainen systeemi. Meidän sunnuntaisin tulee aina Noora ja Valtteri kuunnelma. Että jos et ole kuullut sitä, niin nyt sitten voit odottaa siihen ensi sunnuntaihin. Tai sitten 10 jälkeen tulee Noora ja Valtteri sunnuntainen kuunnelma uusintana. Pimeä. Mut missäs me ollaan? Tossa noin. Eli Pettiina. Pettiina, tästä tuli nyt sulle sitten. Uniklubi jo aikasi on nyt. Jaha.